Tajusin vaan, että tää video tarvii intro, niin kuin kaikki välttämättä ei tiedä, kenestä puhutaan ja muut vastaavaa, joten tässä klippi hänestä. Ave! Caesar tervehti jo aikanaan kuolevaiset keisariaan. Me tervehdimme uutta valtakunnanjohtajaa, sitkeä siittäjä, valtionsyyttäjä Miika Juhan Ilmania, Suomen ratupuhtaan kansan nimissä. Miika Ilman näyttää meille tietä. Kuinka Suomesta tehdään neekerikylä? Ja sitten niin kuin toinen juttu, että mikä itse asiassa jäi siinä niin kuin videolla pois, minkä mä siis halunnut sanoa, niin on siis se, että kyseinen henkilö käyttää sananvapautta väärin. Sananvapaus on loistava oikeus, joka ihmisille on annettu edelleen, mutta jostain syystä hänen kaltaisensa ihmiset eivät vaan tajua sitä, että sananvapaus juuri sen arvokkuuden takia niin täytyy käyttää jonkinlaisiin niin kuin arvokkaisiin asioihin. Ja tällainen näin niin kuin rasismimeininki ei ole sitä. Mutta okei, nyt varsinaiseen videoon. Sikatervehdys. Mun olisi pitänyt tehdä tää video jo huomattavasti aikaisemmin, mutta sitten mä ajattelin, että no en mä nyt vaan jaksa, mutta sit kun tää jatkuu ja jatkuu, niin nyt tää vittu saa riittää. Elikkä Seppo Lehto, oikeesti, nyt vittu lopetat sen, poistut mun kanavalta, et vittu kirjoita mitään mihinkään kommentteihin, videoihin, et mihinkään. Vittu, sun meininki on niin pelleilyä. Se on vittu semmonen pelle, ettei mitään järkeä. Et sä niinku ite tajua sitä, miten naurettavaa toi sun vittu meininki on. Sut on jo tuomittu oikeudessa tosta saatana niinku rasistisesta niinku paskajauhannesta, niin minkä takia sun pitää jatkaa sitä? Mua ei kiinnosta sun kaltaiset ihmiset. Mun mielestä te ootte niinku auttamattomasti väärässä. Teidän logiikassa ei oo mitään järkeä. Lähden vittuun mun kanavalta oikeesti. Niinku, kun tossa on naurettavaa se, että niinku sä protestoit silleen, että maahanmuutossa on ongelmia. Ok, maahanmuutossa on ongelmia, mä en sitä kiellä. Mut heti perään sä niin lätkäsit silleen, että kaikki mustat pitäis ajaa jonnekin niin pois. Ja niin just kaikkea, niin kuin, että neekeri meininkiä. Niin et sä oikeesti oo huolissas maahanmuuton ongelmista. Sä oot vaan semmonen rasistinen pikku paska, jota huolestuttaa se, että jengi alkaa pikkuhiljaa näyttää pikkusen erilaiselta kuin sinä. Ei sua kiinnosta mitkään maahanmuuton ongelmat. Sä vaan haluu pitää silleen niinku Suomen mahdollisimman monokromaattisena. Se on niinku sun suuri suunnitelma siihen, että miten kaikki maahanmuuton ongelmat poistuu. Niinku se niinku sun kaltaisissa ihmisissä eniten vituttaa. Te niinku otatte jonkun niin käsittämättömän niinku vanhakantaisen idean niinku rasismi. Niin kuin, ja sitten te puolustatte sitä niin kuin tommosella niin kuin valheellisella patriottisuudella. Koska ei sun niin kuin kantas auta Suomeen millään tavalla. Lakkaa väittämästä, että se tekee niin. Siis ei se auta vittu paskaakaan, että sä heilut tuolla noin ja, niin kuin, ja vaan haukut mustia ihmisiä niin kuin, ja haluaisit ne poistaa, niin kuin fyysisesti poistaa tämän. Eihän se vittu auta ketään, koska tänne tulisi edelleen tulemaan niitä mustia ihmisiä silti kaikkiin vastaanottokeskuksiin, koska et sä saa sitä hanaa pois päältä niin kuin sillä, että sä oot vaan rasisti. Ei se auta mitään. Niin kuin, siis miten nyt sanois tälleen? Mä en yleensä pelaa veteraanikorttia, mutta kun jostain kumman syystä se niin kuin sun kaltaisiin ihmisiin pelittää. Luulet sä oikeesti tosissas, että niinku ne ihmiset tuolla vittu rintamalla tappeli niinku sellaista Suomea varten, että jossa voidaan niinku vihata ihmisiä ilman niinku mitään järkevää syytä. Jossa ihmisiä voidaan syrjiä ilman mitään järkevää syytä. Oliko se niiden veteraanien niinku ideaali maailma, jonka ne halus rakentaa silloin, kun ne tappeli tuolla munaturpeessa? Mun mielestä ei. Niin kuin ne haluaa rakentaa parempaa yhteiskuntaa, ja paremmat yhteiskunnat on semmoisia, jotka aidosti välittää ihmisistä, eikä semmoisia, jotka niin kuin päättää, että hei, sä oot hyviä tyyppejä, ja vittu, sä saat nokiketti lähteä. Se ei ole sivistyneen yhteiskunnan malli. Ei todellakaan. Oikeesti nyt, painu vittu, mä en tarvi sua mihinkään. Sä oot natsipaska, jonka pitäis oikeesti se itekin tajua. Vittu, mene vaikka ja ammu itse, ihan sama, mutta vähän vittuu mun kanavaltaan.